Oliko teillä mitään suunnitelmaa? No en mä tiedä. Kyllä, asia. Oliko teillä mitään suunnitelmaa? No en mä tiedä. Ei varmaan, mitä sun Luotetaan siihen, että... En mä tiedä, mä menen kotiin varmaan hengaan sen. No kun me meinattiin pummia sulta kyyti. Kyyti? Niin. Okei. No mulla olisi ihan... No ei mulla kauaa mitään. Niin. Venataan, kun ei se... Niin. Meidän kävi lähteä tonne ulos hakemaan. Joo. Ei, mikä tää sun auto on? Kerro vähän. Toyota Tundra. Mä hän Jokaisen pienen pojan unelma-auto. Pickup truck. Milloin hommasit? Mä sain tän viikko sitten. Viikko sitten? Viikko sitten joo. Jumalauta, tässä ollaan melkein niinku... No eikö tää nyt vähän tuoksukin kun kuunnella? Ei haise paska vielä. Ei oo pinttynyt penkki. Joo, mä ajattelin, että sä kävit meitä varten, että jos sä kato pesettää, niin... Joo, ei just mä sain. Okei. Mutta haluaisitko just kato punaisen? No ei ollut kato väliä sillä. Mulla se on ihan sama, että onko se sitten... Tai itse se Barcelona punainen, että ei oo mikään punainen. Niin, sorry. Niin. My bad. Tuli mun mukaan.